Oikein mukavaa torstai-iltapäivää kaikille ja mun nimi on Pensaarin Suvi. Tulen Kokkolasta Raisoftilta ja toimin siellä asiantuntijana. Tässä Raisoftin tietoiskussa haluaisin tuoda esille vähän tämän hetken kuulumisia, mitä me siellä Raisoftilla touhutaan ja nostan sieltä muutaman asian, mihin erityisesti ohjelmistokehityksen puolella ollaan panostettu. Syksy on lähtenyt meillä hyvin vauhdikkaasti liikkeelle, niin kuin varmasti kaikilla teillä muillakin, ja pyrimme koko ajan kehittämään ohjelmistoa palvelemaan entistä paremmin asiakkaiden ja organisaatioiden yksilöllisiä tarpeita sekä RAI-tiedon hyödyntämistä. Me tehdään paljon yhteistyötä täällä Suomessa sekä myöskin kansainvälisesti, ja tässä näkyy vähän, missä kaikkialla tällä hetkellä toimimme. Tästä löytyy näitä meidän asiakkaita sekä myöskin yhteistyökumppaneita. Yhtenä esimerkkinä voisin nostaa Uuden-Seelannin. Sinne meillä on hyvää ja vahvaa yhteistyötä, ja heidän kanssa ollaan hyvin paljon kehitetty hoidon suunnittelun automatisointia. Ja tämä hoidon suunnittelun automatisointi on yhtenä isona kehityskohteena myöskin täällä Suomessa. Eli arviointi on osa hoidon suunnittelua. Kun lähdetään tekemään sitä arviointia, niin lähdetään jo suunnittelemaan asiakkaan hoitoa. Eli siellä arvioinnin teon yhteydessä voidaan kirjata niitä hoidon tarpeita, tavoitteita ja hoitotyön keinoja. Ja tavoitteena on, että se ohjelmisto siellä taustalla rakentaa sitä hoitosuunnitelmaa samanaikaisesti, kun tehdään arviointia. Eli kun arviointi valmistuu, niin hoitosuunnitelma valmistuu myöskin samanaikaisesti. Totta kai täällä vielä sitten lopussa tarkistetaan se valmistunut hoitosuunnitelma ja sinne voidaan tarpeen mukaan tehdä korjauksia. Näitä hoitosuunnitelmapohjaa tai sitä automatisaatiota voidaan rakentaa sillä tavalla, että sinne voidaan määrittää organisaatiokohtaisia otsikoita ja organisaatio voi itse määrittää, mitä RAI-tietoa tuodaan minkäkin otsikon alle. Totta kai siellä tärkeänä, että ei unohdeta näitä RAI-käsitteitä ja RAI-arvioinnin mittareita tai muuta tuloksia sekä arvioinnin yksittäisiä kysymyksiä voidaan tuoda sinne tietyn määritetyn otsikon alle. Jatkossa myöskin mahdollista on integroida hoitotyön suunnitelmia potilastietojärjestelmiin ja sitä kautta kantaan. Ja siellä yksikkötason raporttien kautta voidaan seurata hoitosuunnitelmien määriä ja toteutumia, eli saadaan sitä tietoa, että kuinka siellä organisaatiossa näitä hoitosuunnitelmia tehdään. Vähän samaa ideologiaa tässäkin ohjelmistokehityksen osalta, eli pystytään laatimaan tämmöisiä organisaatiokohtaisia raportteja sekä yksikkötasolle että asiakastasolle. Esimerkkinä voisi olla jotain henkilöprofiileja, mihin myöskin organisaation kanssa määritetään, mitä RAI-tietoa sinne raporttiin tuodaan. Ja tässä tukena on meidän asiantuntijapalvelut, eli voimme analysoida sitä organisaation RAI-tietoa ja myöskin auttaa teitä siinä, että minkälaisia raportteja te ehkä tarvitsette ja mitä RAI-tietoa sinne pystytään tuomaan. Meillä on täällä standi, eli tuossa kun lähdette portaita nousemaan ylös, niin tulkaahan sinne tapaamaan meitä ja juttelemaan meidän kanssa lisää. Kiitoksia omasta puolestani, oikein mukavaa loppupäivää.